Meidän uusi jäsen, Elias Salonen! Mä nautin näistä aplaudeista, kun näitä vielä tulee. Ja suoraan toimintaan, suoraan kaupan lavalle. Miltä tuntuu, Elias? Yllättävän hyvältä, tosi hyvältä. Mä katsoin just teiltä, että miten nämä mikit laitetaan päähän. Tää tulee ilmeisesti taskuun ja... Se voi laittaa taskuun, tai ihan tuntuu hyvältä. Hyvä. Okei, ootteko te valmiina teidän ensimmäiseen lajiin? Eli te tulette siis tekemään pikakelauksen, Heikki ja Elias yhdessä, jotka eivät siis ole ikinä eläessään näytelleet keskenään. Joten lähdetään liikkeelle siitä, että otetaan jokin opetus, mikä kuuluu tähän ensimmäiseen kohtaukseen, jota me tulemme tekemään sen jälkeen ennätysajassa. Mikä on... Kello ei tule vahinkokaulassa. Mitä? Kello ei tule vahinkokaulassa. Kello ei tule vahinkokaulassa. Kello ei tule vahinkokaulassa. Oletteko ymmärtäneet opetuksen? Totta kai. No niin, loistavaa. Ja teidän kohtauksenne alkaa NYT nyt. Olisiko täällä myyjää paikalla? No vittu. Tässä minä olen ollut kohta 10 vuotta. Anteeksi, ihan vaan semmonen pikku probleemi tuli mieleen, että Niin. mä olin nyt sen verran monilta treffeiltä myöhässä, että uutta kelloa pitäis. Tulin ihan kahtelemaan. Hyvä. Nimittäin vahinko. No niin, mutta kerron sen myöhemmin. Täällä on... Ota! Älä tule tänne! Anteeksi, se on myyjän paikka. Hei, sen lisäksi, että te olette ruma, niin te olette hyvin röyhkä. Niin, anteeksi. Minä olen vähän töykeä. Tässä on tällainen tämmönen kettinkikello, mikä voi kaivaa, mutta mitäs tämmönen? Se painaa aivan liikaa. Aivan, niin painaakin. Tässä on tämmönen helvetin iso kaartikello. Ette voi erehtyä. Viisarista kuuluu todella kova ääni. Kuuntele. Ai se ei ole päällä, laita päälle. Noin, kuuntele. Sä mulla on vähän tällaisia. Siihen voi laittaa rekerekkiin myös, jos haluaa. Joo. Joo, no ei näköjään sekään sitten. No sanokaa nyt minkälaista kelloa te haluaa. No minä haluaisin joku pienen, kätevän ehkä. Ei olisi haitaksi, jos se olisi vähän seksikäskin, kun vaimoni kuitenkin pitää seksistä. Minä olen vain 169 senttiä pitkä. Ja minä, jos joku, tiedän ajan. Että jos sinä kuljetat minua mukana, joka paikkaan minne menee. Siis henkilökohtaiseksi kelloksi? Kyllä! Se on tuttu juttu Itävallasta. Kietuinut vaan ranteeni ympärille, niin jos siinä pysyt, niin eiköhän siihen jäät. Vahinko, ei tule kelloa. Ei tule kello. Kiitos Elias ja Heikki. Tämä ensimmäinen kohtaus kesti 2 minuuttia ja 14 sekuntia, mutta me pystymme rypistämään tämän vielä tiiviimmäksi. Hyvä yleisö, pystyykö Elias ja Heikki tekemään täysin saman kohtauksen täysin samalla sisällöllä 30 sekuntiin? 1,5 minuuttia pois, vähän reilut. Minä lasken teidät käyntiin ja 30 sekuntia lähtee siitä. Aika alkaa NYT nyt. No vittu, tässähän minä olen. Joo. Tässä on Hei. tämmönen... Joo, kelloa. Kelloa, minä tulin kahtelemaan kelloa. Tässä on tämmönen kettikin. Ei kelpaa. Tässä on tämmönen helvetin. Kaappikello. Kuuntele minkä... Niin. Kyllä mä oon. Ai, ei kelpaa. Ei. No, mutta hei, täällä on tämmönen... Niin, mikä se on se kello? Minä haluaisin seksikkään kellon, vaimoni pitää seksistä. Voi muule, poika. Nimittäin minä olen vain 169 senttiä pitkä, jos minä ryhdyn sinun kelloksesi. Kiitos nyt vaan käteni ympärille, niin yhteinen taikkoinen alkaa. Let's go. Vahinko ei tule kelloa. Paikoille Kiitos pojat, erittäin hyvä. Tämä kylläkin kesti 40 sekuntia, mutta te tulette pistämään sen paremmaksi seuraavaksi, nimittäin 10 sekuntiin. Täysin sama kohtaus. Tähän pystytään vai mitä? Kyllä.
Ja teidän aikanne 10 sekuntia alkaa NYT nyt! Ja vittu tässä minä olen. Ei. Vaan. 5 Kuule, minä lähden sinua. Kietoudu. Vai ihan tulkka minut? Sait vielä viimeisen repliikin ja silti 8,5 sekuntia! Kyllä! Mutta ei me olla vielä valmiita. Tehdään tämä vielä kertaalleen ja puristutaan nyt! Sä tuut tottumaan tähän. Joo, varmasti. Otetaan 3 sekunnin versio. Voit tulla lähemmäs ja rohkeasti. Ja teidän aikanne alkaa... N-Y-T nyt! Vittu, sä lähdet! Viisari kello! Minä lähden. 2,3 sekuntia! Helvetin hyvä pojat! Kiitos Elias, kun pistänyt lavalle. Eliasta tullaan näkemään Kolinan keikoilla ympäri Suomen milloin missäkin ja milloin ikinä. Tervetuloa. Vielä suuri käsi Eliakselle. Ja nyt nähdään siellä nimenomaan. Ja nyt on aika siirtyä meidän iltamme viimeiseen lajiin. Me menemme kuuntelemaan Greatest Hits-kappaleita, jotka minä juonnan ihan juuri nyt.